Sitten me lähdetäänkin tutustumaan tässä jaksossa siihen, mitä tapahtuu, kun häkiovi menee kiinni. Mitä tapahtuu sen jälkeen, ennen sitä, viimeisiä ajatuksia valmistautuu joko lyömään ihan tai ottamaan turpaa. Ja me lähdetään tästä suoraan aamureeneihin niinku ASAP! Hei hello! No sieltähän meidän ammattiottelija tulikin. Moro! Ja hyvää huomenta. Heti hei kahvit kädelle just. Ei se mitään. Hieno takki. Ja huppari kanssa. Kyllä. No. Meillä jäi ikävä kyllä oikeesti. Viimeksi vähän Kuti piippuu. itse asiassa tosi hieno, koska me käytiin jaksossa läpi sitä perhe-elämää, sitä henkisyyttä siihen. Mut nyt me mennään syvään päätyyn ja näytetään porukalle, mitä on niinku olla vapaa-ottelija. Mikä on fiilis? Meillä on nyt 3 viikkoa. Itse asiassa enää 2 viikkoa. Tasan 2 viikkoa. Tosiaan mun mielestä oli jossain tässä vaiheessa, kun viimeksi meni, polvi räjähti ja sit suunnitelmat vähän muuttu. Tosiaan tuli käytyä aika syvissä vesissä sen loukkaantumisen jälkeen. Et alkusokki ei ollut niin paha, että se oli oikeastaan Helille pahempi. Ja tietty perhe himassa ja toi perusrumba ja sit siihen päälle niin mun matsihommia. Ja mä joudun olla himassa ja ei hirveästi pysty liikkumaan, niin sit mä olin aksosten kanssa himassa, jalka ja sit se rupes tapahtuu pään sisällä. Onneksi on rakkaita ihmisiä ympärillä, valmentajia ja mentaalivalmentajia ja ystäviä ja perhe. Sitten se oli vaan itteen niskasta kiinni ja salille ja tekee sen mitä pystyy. Et aika paljon siinä kuitenkin pystyy tehdä ja mä päätin, että musta tulee maailman paras kuntouttaja. Ja se tuli etuajassa kuntoon toi polvi. Mä arvasin, että sulla varmasti alkaa käymään mentaalisella puolella ja kyllähän nyt vähemmästäkin sun intohimo ja kaikki viedään vaan pidemmälle. Mut kato nyt, aika kauan mennyt, mutta ei ole hyvässä kunnossa. Alkaako hermot kiristyä? Ei, yllättävän hyvät hermot vielä. Tosiaan puhuttiin niistä nuoruuden traumoista vähän ja tälleen, niin aloitin psykoterapian ja sitten tuossa yhden tutun kanssa niin vähän meditaatioa, hengittelyä ja tuommoista henkisen puolen. Et musta tuntuu, että ei ole ikinä ollut myöskään mieli näin vahva. Et kyllähän tietty jännittää niinku matsi, koska se on tärkeä asia mulle. Mutta niinku, ei samalla tavalla kuin mitä ennen. Et ennen esimerkiksi jännitti, että mitä jos mä häviin. Mä en ole kertaakaan edes miettinyt sitä. Mä oon aika vaarallinen tällä hetkellä. Ai, nimenomaan! Nythän me ollaan matkalla näihin tärkeisiin loppuviikkojen juttuihin. Sanotaan ottelusparrikset. Otetaan vielä vähän kovaa. Joo. Nämä on nyt vikat ottelusimulaattori, ottelusparrit. 3 × 5 minuuttia olisi tarkoitus ottaa ja mahdollisimman kovaa, mahdollisimman fiksusti. Kyynärpäät, polvet päähän ei. Paras on se, että jos pääsee muualle kuin kotisalille, stressitaso vähän nousee, mikä taas simuloi sitä matsia, koska siellä on kans yleisö. Nyt on vielä ihan uusi mesta, niin se jännitys saattaa olla vielä korkeampi. Tää on itse asiassa mun kasvatti seura 3-4 vuotta, kun mä täältä siirryin Espoon kehähaihin. Kyllä, ja täällä on häkki. Meillä ei ole meidän salilla häkkiä, niin se on kans iso. Nyt annetaan ammattilaisten hoitaa jutut. Me pysytään vähän kauempana. Nyt mä rupean vittuilemaan siellä. Se tulee useammalta turpaa. Nimenomaan. Siellä on itse asiassa yksi munkin pokaali. Venäjä, mä tuun näyttää. Mun 5 vuoden tauolta, kun mä tulin takaisin. Tää. Mä voitin sen, oliko se eka vai tokan erä? Kyynärpäät tyrmäyksellä. Ja tärkeintä on se, että näyttää hyvältä. Joo, ja noilla tatskoilla sä oot, miten se vanha sanonta meni? Ainakin ensimmäisen erän oot voittanut. Eikö just näin? Kyllä. No, joo. Niin onks tää kämppi nyt ollut sillä, että ei oo pienintäkään loukkaantumista tullut ja Ei mitään. On hyvä. Ei oo enää kuin 2 viikkoa, kun äijä käpöttelee tällä. Jep. Mikä on ollut se fiilis, kun tästä vetää viimeisen portaan ja meet tänne? Aiemmin on ollut niin se vika, semmonen on, kun se ovi menee kiinni. Ja sit sä oot, että okei, nyt mä oon oikeesti yksin, kameramiehet ulos ja sit sä oot siellä, että ei nyt oikeesti kohta toi kaveri tuolla toisella puolella yrittää lyödä mut päätä irti. Ja sit kaikki menee silleen zyp ja sit sä oot niin kun, sit sä vaan. Katoksiin ihan kaikki. Joo.
oman kulman saattaa kuulla, jos niinku, riippuu yleisön metelistä, mut niinku... Se tulee olemaan tällainen pari viikon päästä, mutta toista päin. Jos mä olisin siellä häkissä, niin mä olisin silloin Markus Haimut täältä. Suunnilleen 10 minsaa armoaikaa vielä ja sitten alkaa viimeiset kovat sparrit. Miltä se aina tuntuu? Onko se semmonen, että sä oikeesti valmistaudut siinä otteluun? Mikä siinä on? Joo, niinku... yritetään just saada, niin kuin Anton tuossa äsken huusi, että kisalämmöt, että ihan niin kuin lähtis matsiin ja sitten mennään. Katsotaan Ukko. Let's go. Let's go. Do it again. Watch me win. Then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I'm winning again and again and again, and it's all on repeat. I'ma just sit at the top 'cause I'm running it, dog. Marko oli aika fresh, toi niin fresh. Että löysää karrin. Alkaa myöhä! Tää on se tärkein. Loppurentoutus. Viimeiset nesteet. Äijähän on main cardi. Ensimmäistä kertaa uudessa lokaatiossa Keitsi, on the beach. Onko ollut jotain tosi isoa erilaista, mitä sä oot treenannut tätä ottelua varten? Ja ottelijat? Ei oikeastaan. Pitäisi olla brassijujutsu kaveri. Mä oon lopettanut niinku sen, että mä treenaan vaan jotain tiettyä ukkoa vastaan tiettyä tekniikkaa. Koska niinku tiedetään, että se vastustaja voi vaihtua vielä ensi viikolla. Ja sit mä oon treenannut jotain tiettyä vastustajaa vastaan, niin sit se vaikeutuu. Et pääpiirteitä joo, katsotaan niinku, että onko se pystyukko, mattoukko ja miten se liikkuu, mitä se tekee. Mut ite keskittynyt siihen niihin omiin vahvuuksiin, siihen omaan niinku duuniin. Ja nykyaikana vapaaottelu alkaa olemaan niin hyvällä tasolla. Kaikki on hyviä jo joka puolella, et ei siinä ole mitään erikoista. Just toi, että se on laji on niin kehittynyt jo, että se ei niinku, sä et voi olla tainyrkkeilijä ja miettiä, että nyt mä menen ottaa vapareet, mä otan vaan pystyyn, sut viedään mattoon. Ja... Mitäs nyt sit ottelusparin jälkeen? Me lähdetään palautumaan tonne Kuusijärvellä, vähän saunomaan ja avantoon. Kylmä vesi on pahinta vaikka mä tiedän, että se on terveellistä. Lähdetään avantoon. Ei Aha. Pettynyt sopuksi. Meidän porukassa on yksi semmonen survivalisti. Sen nimi on Eetu, niin Eetu ottaa nyt tän luon, niin Markus meni jo. Linnumaitoa. Tää ääni muuttui ihmeellisesti siinä. Hei! Kuule kuivan maan merirosvo. On ihan mielestä niinku avannossa käydä, kun se on hienoa hengata hyvien friendien kanssa. Ja... Mutta nyt ei enää edes tunnu kylmältä. Kohta on 4 minuuttia mennyt. Jos on oltu jo 4. Vois olla 5. Se on vaan 5. Tai 6. Mikä on semmonen optimaalinen aika yleensä kylmässä ennen kuin alkaa niinku tuntuu tosi huonolta? Se riippuu sun tasosta, mikä on tosi huono. Niin, sulla se on sormen kun kastaa, niin... Ei, se on kyllä tasapeli vitoseen. Sä oot ollut kohta 20 minsaa. Tiedätkö, kun mulla vähän niinku meni laskut sekaisin, kun mä en kuuntele. No niin, hyvä jätkä! Kaameralle mä sanoin aikaisemmin, että mä en lähde täältä ennen Markusta. No niin. Mä tuon sissin kanssa rupean. Ei kannata, ei. Helppoa. Mikä on sulle se pääsyy, minkä takia sä teet tätä nyt itsellesi, koska ei se alkuun ole mukava. Ei oo kyllä. Ei.
Aluksi oli just sitä, kun ekoi kertoi meni, niin et kiroili vaan siellä, on kylmää, on kylmää. Ja sit siellä pystyi olla sen 30 sekkaa viiva minuutin. Sit sitä rupesi ehkä silleen, vähän rauhoittuu. Ja nyt se on mennyt siihen, että se ei ole vaan se niin lihasten palautus, vaan kans, että sä saat hallittua sen mielen. Ja vähän samalla lailla, kun sä meet matsiin. Sä meet sinne, sä suoritat, eikä tossa silleen, että niin eräät, että kokeillaan varpaan vähän, että hyvin kylmää, että jäädään mietiskelemään. Että kyllä se niin kuin, siinä on monta juttua. Mentaalisesti niin sanotusti sä teet sitä samaa prosessia täysin eri muodossa kuin se, että sä meet sinne otteluun. Et sä voi sieltä niin kuin sillä kun meikäläinen. Mun ei tarvi otella nyt, niin mä voin olla sellainen Jep, just näin. Sä meet sinne, niin sun on pakko olla siellä kehässä, mieli rauhallisena, älä hermostu, ei ole mitään hätää, tee sitä mitä sä oot treenannut. Just niin. Mut tässä näkee sen niin lopputuloksen, sä oot koko ajan treenannut ja nyt näkee vielä tän niin vievinnään viimeisiä kertaa ottaa turpaa, käydään kylmässä, koko ajan pään kanssa pelleillään ja sit mennään vielä vetää painot. Ja sen jälkeen pitäisi vielä niinku hakata joku. Et niinku asennet ihan hullua. Ja sit siinä on monta juttua, mitkä voi mennä et itellä nyt muutaman kerran on mennyt ei oo päässyt painoihin, lähtenyt tajuun, frendit luullut, että tapettiiks me toi. Ja niinku, et vaikka sen tekee tosi hyvin, eihän se oo terveellistä. Ei ihmisen kuulu tehdä tommosta, ei kroppaa tehty tommoseen, mutta kaikki pudottaa painoa kamppailu-urheilussa on pakko tehdä ja sit se tehdään. Sä oot valinnut sun intohimoa, vaikka sä et ois valinnut sitä, niin sä oot siellä. Niin, kyllä. Siinä on välillä kaikessa on välillä se loppu siellä häämöttää. Kyllä. Joo, ja sit just se, että pääsee tekemään sitä mitä rakastaa ja minkä eteen on tehnyt paljon duunia. Ja se on saman tien kun se puntari on läpi, niin hymykorvissa saa ne elektrolyytit siitä ja sit se on pelkkää nautiskelua matsiin saakka ja matsissakin. Kyllä sekin niin kuin, totta kai jännittää ja tulee tunnemyrskyjä siinä lopussakin, mutta sit se on kuitenkin se mihin on treenattu ja mitä rakastaa tehdä, niin se on sit kiva päästä tosi toimeen. Ja sitä me lähdetään tekemään. Kyllä. Katsotaan Ukko. Tuleeko sieltä valmentaja vai Markus? Ei Markus varmaan itse. Mä uskallan väittää, että ollaan jo siinä pisteessä, että Markus ei välttämättä itse sieltä nouse. Tästä ei uskalla päästää Markusta sitä varten, että se menee juomaan. Tää on kyllä varmaan aika hirveätä katsottavaa. Ja näitä ei yleisesti missään vapaa-otteluituissa näytetä, niin me halutaan näyttää tää. Tästä niinku sitä maksetaan. Että on ottelemisen tekisi ilmaiseksi. Tää painoveto on just se niinku osa, mistä se niinku palkka tulee. Ei. Alataan. Ajattelin, että äijä on täällä jo vähän pötköllään, mutta mikä muuten on ottelufiilis nyt? Ei, kaikki duuni on tosiaan tehty ja ehkä tässä vaiheessa haluan vaan tää on osuuden nyt alta pois kärsittää vuorokauden tai alle vuorokauden tässä. Markon kanssa aina mukava, kun on jotenkin niin rento meininki. Me ollaan tehty tätä yhdessä niin monta vuotta. Niin jotenkin se, että siinä on semmonen tyyppi, johon sä luotat. Sitten se vuorovaikutus on siinä, että ei niinku tuskaile, että ei siellä on paljon nyt, että mitenköhän me tehdään. Tai silleen... Mäkin voisin tulla mukaan. Joo. Nyt on lämmintä kerrankin. Viimeksi kun oltiin vähän kylmässä ja se oli se Teetu Heini, niin mä olin lähtemään. Joo, ja tää on nyt mukava. Ekaa kertaa vedetään alusta loppuun kylpyllä. Et mä oon aina ennen vetänyt sauna-infrapunapussi-yhdistelmällä. Ja siinä saunassa on se ongelma, että siinä hajoaa ehkä toi kasetti nopeammin, kun sun koko kroppa on kuumassa. Niin mua ainakin, musta tuntuu, että mä en pysty hengittämään ja ei saa happea ja kroppa jotenkin ylikuumenee. Sä vaan alat hikoilemaan sinne niinku... Itse asiassa mulla on kerran aiemmin duunattu toi kylpy ja silloin se vedettiin just kuumaksi. Ja mäkään en tiennyt silloin, että tiimikaveri veti sen niin ihan silleen, että mä en pystynyt olla siellä. Se riittää, että sen niin hien saa päälle ja sit ylläpidetään. Eli mä oon ilmeisesti 20 minsaa aina kylpyssä tai sillä, että hikeä tulee kunnolla. Sitten mä tuun tähän sänkyyn sit pyyhkeitä ja peitto päällä. Sitten mä hikoilen siinä ja sitten kun tuntuu, että ei enää tule hikeä, niin sitten taas ottaa niinku lämmöt tuolla ja sit sitä. Siis Markohan on aina, se on hieno, niinku, että äijä omistautuu kanssa. Kun ollaan vedetty saunassa, niin se on siellä saunassa sisällä ylälautoilla veitsin kanssa. Sitten välillä nekin, kun kattonut välillä huvikseen painoin, niillä tulee samalla, että toki ne juo siinä välissä, mutta niillekin kyllä savottaa, että kyllä se on isossa roolissa jengi, jotka on mukana tässä. Tiimityötä tääkin on sellainen. Isosti.
isosti. Vaikka siellä on yksilöurheilu, niin se on yleisesti vielä isompaa tiimityötä välillä. Että kaikki siellä takana on niin kuin jokaisessa asiassa on joku mukana, että sun pitää olla vaan siellä, niin kuin, että mä oon se, joka lähtee lyömään ja pistää noin tunnit tonne, mutta siellä on se tiimi kuitenkin. Joo, ja just semmosia, just niin kuin sanoit, että on niinku ruokacoachit ja mentaalivalmentajat, ketä ei ikinä edes niinku oikein, mäkään en näe niitä, vaan ne tulee ohjeet mulle ja mentaalivalmentaja, joka otetaan aina, niinku yleensä sekin asuu Kuopiossa, niin niinku puhelimen välityksellä. Et nekin on tosi isossa roolissa ja niitä sitten aina kiittelee muulla tavoin, mutta ne on semmosia ihmisiä, ketä ei näe. Ja muutenkin sit paljon kavereita ja perhettä, ketkä ei silleen oo kuvissa itse, mutta tai silleen niinku esillä, mutta jolla on tosi iso rooli siinä kuitenkin kanssa. Onks meidän kylpy valmis? Kyllä. Se idea oli 39 ja 40 välissä, 39,6. Että ei ole niinku ollenkaan professional. Sitten tulee vielä salainen ainesosa, valkoinen jauhe. Se on tommosella viiksellä se sopii sinne. Eli sinne pistetään suolaa sekaan. Joo, tää on Epsom-suolaa. Siis sitä samaa, mitä käytetään tuolla näissä kelmuntatankeissa. Float-kallia. Tää on itse sieltä haettukin. Eli tässä on niinku ihohuokoisia avaavia mineraaleja, joita käytetään myös niinku kauneuskylpyihin. Tässä niinku maken ihon pitäisi hehkuttaa jälkeen. pelkkää voittoa. Eihän tää painonvetäminen nyt voi olla ihan niin hirveetä, jos täällä ruvetaan niinku kauneuskylpyjäkin vetelee. Ruusuterälehti enää kaikki. Kai siinäkin mun mielestä tulee se, että ammattilaisille lähdetään sitten tekemään tääkin homma ammattilaisesti, että niinku sit vedetään niitä isoja painoja. Jengi vetää hirveet määriin niitä nykyään. Me just puhuttiin tossa, että onhan se niinku, jos sä vetäisit niinku sun kävelypainon ottelusarjas, niin sähän ottelisit sinä päivänä semmosien 100 kilosta äijien kanssa, jotka on niinku 2-metrisiä hirviöitä. Joo. Itekin niinku painavimmillaan niin yli 80 kiloa painanut, niin noin just 100 kilosia ukkoja. Puolis kun sellainen hyvä. Niin. Siinä on kuitenkin se oma fiilis, kun sä vedät painot. Sit sä oot vähän kevyempi, sä oot vähän nopeampi. Osteopaatin kanssa juttelin, että jotenkin noi viimeiset kovat jumpat, että tuntui niin hyvälle, että kun on kevyt, sit on vielä niinku energioissa, mut sit on niinku 5 kiloa kevyempi kuin mitä offilla tai niinku ns. Lihavana, kun ei ole vielä ruvennut diettaamaan, niin vähän näännyttänyt, kaikki aistit tiedäksä herää ja sä oot vähän valppaampi ja sit sä saat kuitenkin tankkaa sen vuorokauden. Ja... Kuivaaks mä? Ja aikana myös noin valot. Joo. Otatte mun toisen tyynemmän. Kauan yleensä on tää prosessi? 20 minsaa. Se on sellainen, että niin kauan kun tulee hikeä, mut 15 minsaa ehkä. Täällä käytännössä säädellään sitä, ettei tule ylikuumeneminen. Et tuolla saa hien pintaa, sitä jatketaan ja se kroppa pääsee myös vähän jäähtyä samalla. Ettei se ole koko ajan siellä ihan niin kuin maksimikierroksella tuottamasta hikeä. Niin sitä pystyy jatkaa vähän pidempään, koska loppujen lopuksi ei ole siitä kiinni, että kuinka paljon sä niinku saat lyhyessä ajassa vaan pitkässä niinku monen tunnin hikoilussa sitä irti. Jos sitä yrittää saada liian nopeasti, niin sit se kroppa ylikuumenee ja sitten ei tule enää mitään ulos. Joo. Silloin kun tämän tekee niinku fiksusti, niin tää ei myöskään ole niinku oikeasti terveydelle haitallista. Et vaikka se näyttää rajulta ja varsinkin kun se vaikuttaa siihen, että se kasvot menee vähän lommoille ja niin kun sä näytät siltä, että sä kuolet, mutta se ei oikeesti ole niin vaarallista, miltä se saattaa näyttää jollekin niin kuin ulkopuolelta katsojalle. Kilpaurheilu nyt muutenkaan sillain terveellistä. Et kun se ei ole se tavoite. Et kun sä alat liikkumaan sen takia, että siitä tulee hyvä fiilis ja että se edistää terveyttä ja sit se innostut siitä niin paljon, että se menee kilpailun puolelle ja sit se terveys lentää ikkunasta ulos. Ollaanko me 5. kierroksella? Joo, tää on 5. kierros. Joo. Mikä on päällimmäinen fiilis vielä? Vielä on ihan ok. Vielä on ihan ok. Tietää, ettei ole vielä niin kuiva, kun pystyy puhumaan ja tai tulee sylkeä.
Sitten kun rupeaa olemaan niin kieli valkoinen, niin sitten rupeaa olemaan silleen hymytiukas. Joo. Sivusta kun katsoo nyt, niin alkaa just semmonen, tässä vaiheessa ehkä semmonen pieni väsymys. Joo, kyllä niin kuin väsyttää. Muutenkin kun on ollut koko viikon, niin kuin, tai maanantaina ruvettiin leikkaa kaloreita jo aika reilusti, niin onneksi nyt on niin kuin, yöunet on ollut hyviä tässä. Se edeltävä yö ennen puntaria on aina vähän perseestä, että on niin kuiva, niin ei meinaa oikein uni tulla yleensä. Joo. Katsotaan miten tänään, vähän melatoniinia ja pari terävää shottia, niin no ei. mut koittaa vaan olla pään sisällä jossain mukavassa mestassa mahdollisimman pitkään. Tissibaaria. Just niin. Nimenomaan. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the Cage 62 ceremonial weigh-ins here at Draft Sports Bar Tripla in Helsinki, Finland. Finland, a relentless grinder, Markus, Master Combo, Rytuhokka. Ladies and gentlemen, see you tomorrow at the sold-out Beach venue and Fight Live World broadcast. This is Cage on the Beach. Thank you. Eilen sitten kun lähditte siitä, niin oli hyvä fiilis vielä ja kaikki näytti suht okolta ja sai tosi nukuttua. Tuntui, että ei nukkunut sekuntiikaan, ehkä semmoista koiranunta. Ja sitten aamulla aloitettiin 5-4-8 savotta ja aluksi ihan okosti irtos, mutta sitten jossain, mitäköhän se on ollut, 68,7, niin se rupesi hiipuu, ettei lähtenyt enää kuin joku 100-200 grammaa painoa veke tunnissa ja sitten kun se kroppa lyö kiinni niin eikä päästä nestettä, niin sit se on vähän niin kuin siinä, että ei tullut yhtäkään hikipisaraa, niin kyllä se sitten oli vähän niin kuin, että peli on menitetty, mutta matsi toteutuu, ottelupalkkio meni, se menee tietyn prosentin mukaan aina. Siinä olisi pitänyt 0,5 kiloa ottaa veke ja sekin me yritettiin, että puoli tuntia mä olin putkeen kylvyssä ja ei grammaa. Ja siinä vikavedon aikana sit hajosi pää silleen, että se meni tosi psyykkiseksi sitten. Ja rupesi olemaan aika heikossa kunnossa, mutta nyt on tankattu, kaikki on imeytynyt hyvin ja rupeaa olemaan ihan hyvä fiilis. Totta kai toi on niin kuin iso juttu, ettei pääse painoihin sitä häpeä ja koska se on kuitenkin meidän duuni, mitä että pitäisi olla painoissa. Ja sitten kun sitä ei saa tehtyä tai onnistu siinä, niin sitten se on jotenkin tuntuu tosi mutta sitten vaan pakko niinku nyt unohtaa se ja keskittyä tuohon matsiin, että se on kuitenkin se pääjuttu, ettei kuitenkaan tultu kilpailemaan painonpudotuksesta vaan vapaaottelussa, niin nyt vaan pitää unohtaa toi pieni vastoinkäyminen ja huomenna hakataan se sveitsiläinen. Kato vaan.
vaan silleen, että sä saat sen rullaamaan. Vaikka voi ottaa niinku... Nyt sä et oo. Sitten taas tulee. Nerpaa mahtuu. Ihan sama make, kalibroit vaan sen mitä juteltiin. Hyvä overhookki, just noin! Käännätelään jo. Heti ylös, pitkä tilanne. Aina kokouttaa. Hyvä! Pitää vahvaa overhookki! Pitkä tilanne. Just näin. Pitkä tilanne. Levitä meisti! Hyvä! Haet polvet
Jatka sitä liikettä. Heti kun se jalka lähtee irti, niin nouset siitä. Just noin, etänä uukkee, hyvä. Hyvä! Noin! Noin! Pysy päällä! Noin! Pysy päällä! Hyvä! Pidä pystyt, pidä pystyt. Hyvä! Laitse käsiin! Ja toisen puolella lähdemme selkämattoon! Kato miten helppoa sä näet ne. Sä näet ne jo etukäteen. Jatka vaan! Anna sen lyödä ja sit idät teet! Noin! Hyvä seinälle vaan! Oikea käden vaan! Hyvä kulki! Noin! Just noin! Lämpö aina vasemman kädestä haurista! Heti se liikkeet. Nyt pitää lähteä nousemaan kestä! Räjähdä! Käy kaikki kautta! Käy kaikki kautta! Kerramme! Ja nyt ylös! Ja nyt ylös! Ja nyt ylösasti! Vasemmalla on overhookin! Osta! Kiinni! Tää mahtaa sinne sekkaan. Kädet ylös! Kädet ylös! Kädet ylös! We have the judges' decision for the main event. Joo. Sitten se tokan erän alku, sehän niinku, oli sulla näpeissä aika hyvin. Mut sit se sai sen kaadon ja sit sille, no mitä sä arvioit toi, et sä niinku oikeesti teit sille pysty skidistä damageia vai se? Tällä kertaa niin sanotusti näin. Voiko sanoa mitenkään enempää dokumentaarisesti, mutta siis ihan siisti otteluhan se oli. Tappio on aina tappio, mutta silti vois puhua niinku tosta ottelusta sillä, että ei se ollut mikään, että sut tyrmättiin tai kuristettiin tai että sä olit huonompi, vaan ikävä, mikä lajissa on, niin vanha sääntö, älä ikinä päästä pisteille, koska sä et tiedä kuka on tuomarina. Luulin, että voitin, että se olisi riittänyt. Tai ei voi taaskaan olla mitenkään pettynyt. Sai ajettua uusia juttuja sisään, pysty toimi hyvin. Tuntuu, että ei ollut niinku mitään hätää missään vaiheessa, mutta niin kuin sanoit, ei pitäisi jättää tuomareille mitään. Ja sitten niin kuin tuossa tiimikaveri sanoi, niin noi paino ja vedot pitäisi olla vähän alempana se paino. Voi olla, että olisi ollut vähän enemmän ehkä paukkuja, että siinä oli muutama tilanne, missä ei jaksanut alta sit taistella ehkä ylös. Mutta tää on niin kuin sanoin, tää on marginaalilaji ja sit jos ei voita selkeästi tai lopeta, niin sit se menee tuomareille. Mun mielestä se oli ehkä hienompia asioita, mitä mä oon ikinä kuullut keneltäkään valmentajalta, koska se tuli semmosesta paikasta, sanotaan, että rakastavasta paikasta. Marko sanoi sulle, että tää on v***vana paikka sanoa. Ja mä tiedän, että sua tällä hetkellä, mutta et meidän pitää saada paino kohdilleen. Ja mä kuuntelin sitä vierestä ja mä olin vaan sillä, että toihan on, tiedätkö, se välittää susta niin paljon, että se sanoi sen siinä, että vaikka mutta että se lähtee pois myös hänen systeemistä, että sä tiedät sen, että sä teit ihan hyvin, mutta sä saat olla niin pienestä marginaalista, koska sä et enää puskenut, sä kuuntelit tosi hyvin Markoa siinä. Ja sanoin itse kanssa Markolle, että todellakin pitää sanoa suoraan ja
Ja, niinhän se on. Kyllä se vie mehuja, että oli sen verran raju se painonpudotus tai toi vika nesteiden veto. Kyllä se sit vaikuttaa suoraan siihen. Sitten kun se menee yli 10% niin kun omasta elopainosta se nesteveto, niin kyllä se vaikuttaa suoraan siihen suoritukseen. Eikä tää ole mikään selitys, vaan ihan fakta. Totta kai tappio. Niin, ja sen kuuluu. Jos ei se niin sitten ehkä tekisi vähän väärästä syystä tai tää ei olisi niin tärkeää itselle. Mutta oli niin kun tosi hyvä fiilis, mahtava yleisö, siistiä, että olitte messissä ja niin. Oli ihan siistiä olla messissä, mut sit kun mä huomasin, että jää jännittää. Ihan kun mähän tulin tänään sillä että mä oon ihan liekeä, sit mä vähän jännitin jo sun puolesta, mutta et mä en näytä sitä. Sit mä tuun paikalle, niin äijä on ihan Se on aina, se on siistein mesta olla ja sit taas niinku hirveän paikka ikinä. Marko sanoi niin hyvin, tää on hienoa, mitä maailmassa on. On se, toi on niinku, ei sitä muuten tekisi, kun ei saa samanlaisia kiksejä mistään muualta. Tonne pääsee tekemään sitä, missä on paras ja mitä rakastaa, niin onhan se huikeeta. Ja tehnyt ihan töitä sen eteen, että on niin kun päässyt noin pitkälle, niin on siistiä. Me puhuttiin sun kanssa siinä jossain kohtiin, oliko se painovetopäivänä esimerkiksi siitä, että kuin surullista se on, että suomalaisilla on vähän semmoinen tapa, että jos joku saa takkiin, niin sit siellä on se yksi viesti, joka on äitiltä just. Ja voitossa onkin yhtäkkiä 20 ihmistä soittelee. Raaka laji. Ja muutenkin ehkä niinku kilpaurheilu, että hirveä hype, kun sä voitat ja sit kun sä häviit, niin sit tulee vähemmän viestejä. Mut sit taas itelle kaikki läheiset, ketkä välittää, niin on kuitenkin se on kuitenkin pieni prossa, kun ketä tonne pystyy nousemaan. Niin. Se mitä pitäisi sanoa ihmisille, jotka ikinä miettii, on se, että 99% koko maailmasta ei edes uskalla mennä tonne tai pysty tai jaksa reenata. Ja se, että jos siellä tulee takkiin, mutta sä oot silti se tyyppi, joka on noussut sinne. 99% ei pysty siihen. Helppo se on huudella ruutujen takaa ja olla niin putko se sitten päähän. Jep. Mä ainakin olisin voittanut. Sairasta puuhaa, mut hauskaa. Mut kaikessa, kun porukalla tehdään, niin tiedätkö mikä parantaa? Huumeet ja ruoka. Bon appétit. Uskomattoman hieno matka ihan oikeesti. Sillain niin kuin me ollaan saatu olla mukana näkemässä Suomen vapaa-otteluja, varsinkin Markuksen tarinaa. Ja se ei vieläkään päättynyt sillä, mitä varmasti kaikki toivoi. Näissä hommissa pitää aina olla tukena silloinkin, kun tulee se tappio. Ja tappio opettaa yleensä kaikkein eniten. Ja on ollut suuri kunnia päästä mukaan. On ollut hieno tutustua kaikkiin vapaa-ottelijoihin tämän matkan varrella. Ja ootte ottanut meitä ihan hyvin itse asiassa. Mun mielestä Suomessa pitäisi ehkä alkaa niinku arvostaa noita ottelijoita vähän enemmän. Ja toi on niin hullua urheilua, että voisi alkaa sponsorit rahoittaa ehkä vähän enemmän ja tapahtumajärjestäjät yrittää ainakin saada just sen raha sinne, mihin se kuuluu niille huippu-urheilijoille. Et moni noista tyypeistä lopettaa työt, antaa kaikkensa sille unelmalle. Palkkiot ei ole semmosia, että välttämättä pystyy Suomessa mitenkään elättää. Et niinku, tää on hienoa itse tukea sen, mitä pystyy. Toivottavasti te, katsojat, ootte rakastanut Markusta yhtä paljon kuin me. Me tullaan varmasti näkemään Markusta lisää täällä. Markus on ihan niinku one of us. Ja me ollaan päästy tosi isosti sisään Markuksen elämään ja perheeseen ja saleille. Ja ei tässä voi enää muuta sanoa tämän kaiken kokemuksen jälkeen kuin kiitos. Mä lähden vetää vissyä, morjesta pöytään.